taas kiiltää. Niin kuin kiiltää tämäkin. Se olisi sitten sappi. Ensimmäisenä paikalla. Otas mun hanskat fiin. Missä muut pyöräilijät. En ole sitten tällä kupella Ailokkaan Bike Parkin sitten viime syksyn jälkeen, että katsotaan mihinkä tällä mennään. Tuntuu kankeelta, kun on nähnyt strenkaat. Jotenkin. Roska silmää, vaikka on lasku. Jonkin sortin ennätys on sekin. Tää on pirullinen mutka ollut aina mulle. Eikä veto kupella sinne. Mut haisia kohtia kyllä. Valitaan kaista paskamaisin reittinä. Niinku äärin linja. Nää on huonot nää rukot, lähtee polkimaan, kato, kengät irti täälläkin. Ei hyvä. Tää on vähän... Aha. Tässä on tuotu tommonen eteen. Wow! Mä melkein niinku ajallis flätti polkimella, kun mä haluis kohtaa, niin kenkä on irti. Kuvi tulee, että sukka on märkä. Puhdasta hommaa. Ääslinja. Tästä kun paukauttaa vaan hypylä tonne seuraavalle laiturille, niin hyvin meni. Ei kyllä tarvitse mennä. Kyllä joku varmaan vetää tästä tosiaan suoraa linjaa, mutta kai se on parempi vetää tosta. Tosta. Tehottomat jarrut on kyllä yksi
yksi homma, mistä en tykkää. Tää muuten menisi ihan ok, mutta nää jarrut on kyllä sanottu, että vaatis kyllä pikkusen tehokkaan. Se olisi varmaan Rabbit Round tällä kertaa. Ja mennään vähän niinku kilpikonna vauhtia siellä. Ei oo mitään kiire. Jarrut on kyllä tehottomat tässä vehkeessä. Olen tottunut tuohon Senderin jarruihin, vaikkei nekään varmaan mitkään maailman tehokkaimmat on, mutta vertaa tähän. Jotenkin tuntuu siltä, että nyt kannattaa vielä suunnata tuonne enskaradoille. Tässä on niin saakeli huonot noin jarrut verrattuna tuohon Senderiin, että äskenkin meinas tulla kyllä lähetäpiti tilanteita, kun ei ollutkaan jarruja. Varmaan tarkistaa toi Jani joi Rockgardeni meni tonne. Jos menis sinne sitten. Hop, hop. No niin. Meni kyllä rytmi. Sillä lailla. Joo. Tää lyhyempi pyörä on kyllä vähän erilainen tässä. Ai se on tässä kohtaa hyvä lopettaa vielä, kun on ehjänä. Pyörät on ehjiä ja kuski on ehjä. Tai ainakin yhtä ehjä kuin tulles, niin hyvä lopettaa siinä kohtaa. Jees.